Tässä mun vieressä oleva räppäri. Ah. There's a care package coming down. Mä tuun siihen. Puskee. Joo, mä lähin toiselle puolelle. Mä menin sinne tapuun. Headshotattu. Vittu nyt tapetaan, että on tikulla meidän heilaa. Päälle vaan. Mitä? Aha. Ei vittu, ei mitään hajoamista. Aha, mun päällä kaksi tyyppiä. Aina sisällä. Kuoli.